No niin, se olisi iltapäivää tai päivää kaikille. Vähän semmoista, kello on kohta 2. Ja... Joo. Tossa unohtui ihan täysin, jotta joku blackoutti tuli, kun piti käydä R:llä hakemassa postipaketti lokerikosta numerokoodilla. Niin sit kun mä tuun kotiin, niin muistin vasta sitten, että R:lle piti mennä. Tuli joku ihme muistikatko tuossa hetki sitten, tuli niin semmoinen muistikatko, että ei mitään rajaa, että kun se ei ole siellä, kun menee kauppaan, niin se ei ole siellä kaupan yhteydessä olevassa lokerikossa tai sitten postin puolella olevassa paikassa saatava paketti, vaan se on mennyt saakutin R:lle ja sä et muista, kun sä vannot itsellesi tai yrität vannottaa, että sä muistat mennä R:lle, niin ei, tulee niin täysin muistikatko ja sit kun sä oot kotona, menossa rapussa tai kotona, että sitten, ai niin, se saakotin R-kierros. Ei vaan muista kerta kaikkiaan. Niin unohtu käydä, enkä mä enää lähde minnekään R-lle kävelee. Se on ihan varma. Ei tästä lähetä mihinkään enää käveleen, kun kerta pois on tultu. Näin se vaan menee. Kun ei muista, niin ei vaan muista. Ei voi mitään, sellaista se on. Kun kaikki olisi aina vaan samassa paikassa, niin ne tulisi hoidettua hommat. Mutta kun ne luikahtaa eri paikkaan, niin sitä on aika hankala sännätä joka paikkaan. Kun sä menet yhteen paikkaan, missä on kaikki, sä käyt kaupassa, sä otat postipaketit, se on siinä ja kun tulet kotiin, niin se olisi niin helpompaa, kun aina kaikki on samassa paikassa, eikä menisi joka paikkaan. Postit on eri paikassa kuin missä sä käyt. Jos sä käyt ruokakaupassa, niin sun postit on eri paikassa kuin sä käyt ruokakaupassa. Niin se on vähän siinä ja siinä, että muistaako molemmat. Jos et sä heti sitä, ennen kuin menet kauppaan, niin haet sitä pakettia. Niin kuin tässä tapauksessa olisi pitänyt mennä ennen sitä hakeen se paketti. Kun muistettiin jo, kun se tuli mieleen ennen kuin menee kauppaan, niin paketti pitää hakea. Tarkistaa vielä, että sulla on koodit ja kaikki. Mut sit kun kotiin tuut, niin... Unohtui, tuli blackout. Tuli ihan blackoutti vaan, tuli, että ei muista mitään. Sellainen tapaus tällä kertaa, mutta ei sitä sen kummempaa. Joo. Tällästä täytyy varmaan tässä nyt kahvi kiehauttaa. Ulkona tuli vähän luntakin vielä. Jonkun verran tuiskutti lunta, kun tuossa oli vähän... kolan varressa, niin tuiskutti lunta jonkun verran, mutta onneksi se lumen tulla loppu, kun mä tarkistin sen vielä, että enää ei pitäisi lunta tulla, mutta silti sitä tulee niin, että lähtee. Mut joo, ei tässä mitään sen kummempaa, niin kohta laitetaan kahvit tulille ja aletaan viettelemään sitä lauantai-iltapäivän jatkoa, tai päivän jatkoa teille kaikille. Onko nyt iltapäivä vai päivä vai mikä nyt on? Ihan sama mulle mikä nyt on, mutta semmoista tällä kertaa, että kun unohtuu, niin se unohtuu ja ei sille voi mitään. Näin se menee. Mennään sitten näin. Mutta ei mitään, katsellaan taas. Tästä ruvetaan laittaa sitten vaikka iltapäivän kahvit tulille, niin hörpätään vähän kahvia ja semmoista. Niin. Joo. Mitäs muuta? Ei oikeastaan meikäisille mitään muuta. Niin tällä kertaa en ottanut mitään kuvaa, että olen kolan varressa kolaamassa lunta, niin en ottanut mitään kuvaa siitä, että olen kolan varressa, kun mä oon sen kuvan jo ottanut kertaalleen, että tai pienen videon siitä, että kolaa on käytetty. Mutta joo. Joo, ei tässä mitään sen kummempaa. Kaikki on muuten ihan 5/5, mutta taas tuli unohduksia, että kun ei ole paketit siellä, missä pitäisi olla, niin se on vähän hankalaa, kun aina ne muuttaa niitä pakettisysteemejä, että kun on tilata, jos tulee joku postipaketti, niin se pitäisi olla postiin, mutta sitten tuleekin, ei mahdu postiin, ei mahdu postilaatikkoon, niin sitten ne siirtää sen jonnekin huitsin nevaraan, ja sitten se unohtuu, jos se menee muualle. Että jos on R:llä tai jossakin muualla, niin se aina unohtuu hakea, kun sitä ei tiedosta, että kun se ei ole siinä kaupan yhteydessä olevassa postissa mitään, niin sä et muista kuitenkaan, kun sä painat saman tien kotiin menemään, että lähtee, niin sä et yleensä muista, että ai niin. Ne postipaketit oli muualla kuin kaupan yhteydessä olevassa postissa.
että paketit on muualla sitten, niin se on vähän hankalaa, kun ne pitää jakaa tuollain muualle niitä paketteja, kun ne voisi aina vaan yhdessä paikassa olla, niin ne saa aina matkaan sieltä, kun sitä, että niitä jaellaan tuonne pitkin mantuja, niin se on parempi, kun ne olisi vaan yhdessä paikassa, mutta ei sille voi mitään, sellaista se on. Kertakielon päälle. Näin, saadaan tummapahto kahvia nyt tästä sitten. Mut joo, ei tässä ollut mitään sen kummempaa. Semmonen tapaus tällä kertaa. Ja katsellaan sitten, missä vaiheessa postipaketti sitten saapuu tänne päin. Näin, mutta joo. Ei meikäläisellä sen kummempaa. Katsellaan ja näkyillään taas, että mitä tänään touhuillaan tässä ja sellaista, niin katsellaan taas. Ei muuta kuin kahvista iltapäivää kaikille ja näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Jos näkee, niin